liikutetaan rankaa istuma-asennosta. Nyt voit käyttää joko tämmöistä istumamallia, tai sitten voit esimerkiksi tulla ristiistuntaan. Sillä nyt ei niin väliä, missä sulla on mukava istua. Alkuun pidennetään hyvin sitä rankaa, lähdetään kiertämään pituutta sieltä. Eli pidennys, kierto ja pusku. Aina kun me pidennetään, se on parempi kierrolle. Sitten me mietitään täältä yläosasta, että me lähdettäisiin sieltä luomaan se kiertoliike. Pidennystä, puskua. Eli täällä jos takakäsi kun tulee lattia, niin se puskee, pidentää. Saat vähän paremmin sieltä tukea ja puskua sille, että saadaan suoremmaksi rankaa sekä lisättyä sieltä sitten sitä kiertoliikettä. Sitten saatat tukea siitä polvien etuosasta ja lähdetään vähän niin kuin öljyilemään semmoista aaltoa. Eli lähdet sitten menemään eteen, pusket lapoja ylös vähän sivulta kautta, nojaat taakse, pyöristät selkää, tuut toista sivukautta ja rutistat lapoja yhteen. Sitten lähdet surffaamaan toiselta puolta pyöreäksi sieltä ja rutistus. Pyöristä, valu. Ja tässä sä saat nyt polvien etuosasta pidettyä hyvin tukea, rutistettua ihan kummasta asennosta vaan. Ja muista, että jos oot ristiistunnassa, niin aina välillä vähän vaihtaa sitten jalkojen puolta, niin ei puudu toinen puoli. Tällainen muutama hyvä aaltoliike, vähän öljyilet sieltä nyt rankaa. Sivukautta. Taakse ja sieltä vielä viimeinen. Hyvä, ja rentoutetaan. Sitten muutama sivutaivutus. Eli ajatuksena se, että pidennät kylkeä, ota toisella kädellä vähän tukea, jotta saisit hyvän kaaren. Eli vältetään ajatusta, että pitäisi päästä mahdollisimman syvälle, vaan pitääkin tuntua mahdollisimman hyvälle. Eli pidennät täältä kylkeä, pusket nytten tosta tonne suuntaan, ja taivutat sinne sivulle. Pidennys ja pusku. Pidennä kylki ja puske hyvin sinne. Nautit siitä, että se kylki venyy hyvin. Ja mietit tätä suoraan sivulle. Venytys kämmenkohden kattoa. Sieltä pitkä taivutus. Pituutta, kiertoa, pituutta, kiertoa. Muutama vielä. Sisäänhengityksellä ylös, ulos hengitys, taivuttaa. Sisäänhengityksellä ylös, ulos hengitys, taivuttaa. Ja sieltä voit vähän pysäyttää, pyöritellä. Seuraavaksi lähdetään vähän sen tiputtelemaan starttiin. Polvia puolelta toiselle, eli sillä ajatuksella, että sun polvi tulisi tänne toisen jalan holvikaareen kiinni. Eli pieni tällainen kiertoliike, ja sitten kun tämä on hallussa, niin me lähdetään lisää tähän kiertoa ylävartalosta. Eli kun sä tuot polvet tänne, pidennät ja lisäät kiertoa. Toiselle puolelle otat polven edestä tukea, vähän maasta tukea ja lisäät kiertoa sieltä. Suorenna, pidennä ja kierrä. Sieltä maltillisesti puolelta toiselle. Uloshengitys aina kierrossa ja sisähengityksellä voit liikkua tässä. Ja sieltä kiertää. Ja sitten palataan keskelle ja rentoudutaan.
Seuraavaksi me lähdetään kiertämään, siitä mennään pikkasen eteenpäin. Eli nythän me jätettiin ne jalat siihen lähekkäin. Niin nyt kun sä tiputat jalkoja, niin liuuta toista eteen ja toista taakse, eli tullaan niin sanottu 90-90 asentoon. Ja nyt me jatketaan tai startataan sillä, että me avataan vähän nyt sitä pakaraa. Eli voidaan muutama kerta pumppailla tähän näin, 3 kertaa napa edellä lasketat sinne alas, koska sieltä se pakaraa on hyvä kanssa työstää vähän välillä. Nyt sä nojaat taakse, jalat vähän kapeammalle, liuut toiselle puolelle, toinen eteen, toinen taakse. Vähän tukea käsiltä, vatsa edellä sinne säärilun päälle, pumppaava liike. Maltillinen käännös puolelta toiselle. Ja jos tuntuu, että tämä asento on tosi vaikea, niin sä voit jäädä nojaa vähän tänne takaviistoon, pyrkii sieltä vähän vapauttelemaan sitä tuntumaa. Tämä on tosi hyvä, kun pidät sen liikkeen omalle tasolle sopivana, maltillisena siellä. Ja vältät ajatusta, että pitäisi kiirehtiä johonkin, vaan nautiskellen. Silleen, että se tekee itselle hyvää sopivalla tasolla, niin se olisi ehkä se kaikista tärkein. Ja sieltä vielä yksi vaihto. Ja sieltä voit rentouttaa hetkeksi. Sitten kun äsken surffattiin vähän niistä polvista tuettuna, niin otetaan hyvä tuki vielä ja oikein kunnolla pyöristät selkää, nojaat taakse ja rutistat ja avaat oikein, pidennät itse. Voit vähän tuoda käsillä vetoa, polvia vähän auki, lantio pääsee vähän paremmin. Pyöristät, valut oikein kunnolla sinne, sieltä rutista ja avaa. Pyöristät, saatat tuntea ihanan venytyksen siellä leveässä selkälihaksessa tai sitten siellä lapojen alueella. Sieltä rutistus. Kerran vielä. Jäät sinne taakse ja vähän voit keinutella puolelta toiselle, niin että voi tehdä hyvää. Ja sitten vähän rentoutat. Seuraavaksi lähdetään jatkamaan sitä 90-90 asennosta, eli kun sä tuot ne jalat, niin tässä oli se 90, meillä on ne kulmat kaikki täällä. Ja nyt me otetaan tästä mukaan rangan kierto. Ja sen jälkeen rangan kierto vielä syvemmälle. Eli koetaan päästä sinne kiertämään korvaa. Vastakkaista korvaa kohden lattia. Eli ensimmäinen kierto, tuki, ranka pystyssä, vapautus. Lähdet kävelemään käsillä selän taakse ja koetat sieltä kurkata selän takaa kohden omaa jalkaa. Eli ensiksi kierto, vapautus, lähdet kävelemään ja tämä korva koettaisi lähennettyä lattiaa. Ja kurkkausta sieltä selän takaa. Eli surffaa, kierrä, kävele. Ja mä toivottavasti sanoin oikein termin, että koeta kurkata, eli ei ole pakko. Se voi olla aika vaikeaa, mutta et saat sen oikean ajatuksen liikesuunnasta, että meet käsillä aika pitkälle, kurkkaat sieltä. Kenties jos pystyt ja lukitset tätä jalkaa samalla sinne lattiaan, muuten se liike vähän falskaa. Eli toi pysyy polvi siellä lattiassa, kävele ja kierrä sieltä. Näytän vielä vähän toisesta suunnasta sen viimeisillä toistoilla. Eli kierto ja nyt sä kävelet sinne ja koetat sieltä kurkata lattiaa. Kierto, kävelet ja sieltä paluu.
ja rentoutus. Siinä tulee ihania kiertoliikkeitä. Nyt vähän palautellaan ja mennään hetken siinä etutakasuunnassa, eli voit pitää polvet joko suorana tai pikkasen koukussa. Varsinkin jos on haasteita vähän mennä sinne eteenpäin, niin voit jopa ottaa vähän leveämmälle ja selkeästi koukkuun. Jos takareidit on hyvin auki, niin voidaan tehdä tästä muutama sukellus. Eli pyöristät selkää, sukellat kädet taakse ja avaat. Pyöristä selkää, sukellat kädet taakse ja avaat. Ja ei mitään hätää, jos se liike on pienikin, mutta koetetaan saada se leukarintaan pyöreyttä, nikami, avausta toiseen suuntaan. Pyöristän nikama nikamalta. Suoristan, avaan. Pyöristys, suoristus. Ja kerran vielä. Ja sitten voit vähän rentoutella siellä. Tässä on aika hyvä tunne siellä, mutta tehdään vielä muutama semmoinen vähän erilainen kierto. Eli nyt ideana, että vähän niin kuin halaat itseäsi. Ja nyt sä lähdet keinuttelemaan puolelta toiselle sitten vähän napakammin. Rentoutat. Vaihdat kädet toisinpäin, halaat itseäsi ja keinuttele hetken aikaa. Ja nyt me lisätään tähän vähän niin kuin hengitys ja ajatus siitä, että vapautellaan vähän sillä. Eli sä teet ison sisäänhengityksen, pidennät rankaa, lähdet puhaltaa ulos ja heiluttaa puolta toiselle. Iso sisähengitys, vaihdat käsien puolelle ja uudelleen. Sisähengitys. Vielä yksi. Hyvä. Sitten jatketaan vielä vähän sinne sivutaivutuksilla. Nyt taas valitset se, mikä jalkojasento sulle hyvä. Palataan sinne alkuun pidennystä. Ja nyt taivutusta. Pikkasen rauhoitetaan, eli jäät vähän lisää sinne venyttää. Pusket kylkeä siellä hyvin. Ja rentoutat. Pidennät. Pusket hyvin. Rentoutat. Nautit siitä. Oikein pitkä pidennys, pusku, kämmen kohden kattoa. Ai että tuntuu hyvältä siellä kyljessä. Pituutta. Pyrit aina liikkumaan suoraan siellä sivusuunnassa. Nyt pyöräyttelet vähän hartiat, vapauttelet sieltä jalat. Sitten vielä muutama venytys sieltä. Nappaat ranteesta kiinni ja vähän niin kuin väännät tuonne sivulle. Sieltä vedät kiertoliikettä. Saat sieltä yläselän aluetta myös hyvin liikkeelle. Ja sitten lopuksi maltillista pientä rokkausta sieltä hartioista ja toiseen suuntaan vähän. Ja kyllä. Selkä taas kiittää.
tästä treenistä. Muutama lempeä keinottelu. Kyllä tekee hyvää.